Numero on 39. Alicia, Valkyrie Profile 2, Silmeria. Huomattavasti tiiviimmin täytyy saada.
saanko pyytää... Menkää musupallokapteerini. Saanko pyytää sellaisia tossaajia, joiden puvut antavat myöten menevän eturiviin matalaksi? Kiitos. Jos mä pystyy puhumisen kanssa tuvartamaan, niin kannattaa heitä. Vielä vaan tähän eteen ainakin pari henkeä, jotta pystyy menemään siihen eturiviin. Kiitoksia. Morjes! Morjes! Mitä sä haluat meiltä, Sandi? Onko sä nälkänen? Mä oon aika nälkänen. Mä haluaisin niinku silleen kisassa pärjänneitä ja... No kuule, toden totta. Kuule, mehän tällaisiinkin kuule pystytään. Ainahan me voidaan jotain yrittää. Kyllä tää melkoinen cosplay-säätö on ollut. Heitetään nyt sellainen... Vuodesta 2004 on itse aktiivisesti ollut cosplay-kisoja järjestämässä suht monessa tilassa, ja vaikkakin Suomessa on monta mahtavaa paikkaa, niin se, että Dragon kutsuu tällaiseen taloon, niin tää on jees. Tää on tosi kiva, ja etenkin kisaajille. Tuolla on niin paljon tilaa ja ilmaa, jota ne todellakin tarvitsee ennen lavaa, että kiitokset vaan kaikille muille Dragonia säätäneille myöskin, ja Sandille siis toki, että täällä ollaan. Joo, siis onhan täällä Tampere-talossa oleminen jo ihan oma juttunsa. Se, että tuolla pystyy hengittämään, on jo saavutus itsessään. Mutta ehkä se, että meillä on ollut tänä vuonna paljon loistavia cosplay-kisaajia, on jotain sellaista, mitä voidaan huomioida. Mä en muista, että aikaisemmissa Dragonissa olisi ollut niin hetkittäin niin loistavaa tasoa. Kyllä tämä kieltämättä on ollut aika komeita showta täällä, ja jospa me kuule tehtäen sillä, että me hoidetaan ensin tämä ryhmäkilpailu tästä alta pois, eli kerrotaan, miten meidän ryhmät on menestyneet. Kuulostaa hyvältä. All right. Mulla on tässä valitettavasti aika kitsaasti tietoa. Minulla on numeroita ja perusteluita. Aloitetaan kuitenkin kolmannesta sijasta. Perustelut. Hahmojen välinen kemia, sarjauskollisuus, mittasuhteet hahmojen välillä, lavan käyttö. Voitokas ryhmä numero 5. Mainitakko tässä vielä samalla, että tuomareilla oli kovaa ongelmaa sijoittaa kolmea suosikkiaan minkäänlaiseen järjestykseen, että... mutta näin ehkä tällä kertaa. Kyllä, ja tosiaankin pysykää tässä hetki, niin saadaan kaikki voitokkaat ryhmät kerralla sitten. Ja tässä tuli tosiaan Manga Cafeelta ja sitten Japanpop Fin Mangalta vähän kaikkea kivaa ja vähän muuta. Täällä on vielä odottamassa jakoa. Nyt nimittäin meillä tuli sellainen juttu, jota kutsutaan nimellä tasapeli. Meillä on 2 ykkössijaa tässä. Eikä kumpikaan... Petä nyt mitenkään toistensa ylitte, että sitä olisi voinut edes hitusen verran määritellä. Kyllä. Ja toinen numero 1 saa perusteena loistava hahmojen välinen dynamiikka. Hahmojen luonteet tuotu hyvin esille. Hauska ja viihdyttävä esitys. Herttaiset asuvalinnat. Ryhmä numero 7. Ne on pakattu tähän yhteen teille. Suorittakaa kristillistä tasajakoa, niin kuin noidat ja susityttöt yleensä tekevät. Eikö se kristillisyys aika kova perinne tässä lajissa? Kyllä vain. Ja sitten toinen paikka jaetulla ykkössijalla perusteinaan. Siistit ja huolellisesti tehdyt puvut. Hauska esitys. Synkattu koreografia. Me muuten sanotaan synkätty näin Dragonissa. Ihan vaan hirveyden vuoksi. Ryhmä numero 6. Onnea! Selvä.
Otetaan nyt tähän kaikki riviin vielä sitten nämä meidän voitokkaat ryhmät tähän ruksin kohdalle näin. Pikkusen eteenpäin, niin se riitä. Se on hyvä. No niin. Siitä sitten vaan otetaan, niin saadaan fotoodi aikaiseksi. Tämä muuten ylös alasin täällä. Ei se mitään, niin on minäkin. Sitten. Onko kuvaajat saaneet jotain oikaiseksi? Odotetaan pikkuhetki vielä tässä eturivin immeisiä. All right! Kiitos kaikille ryhmäkisalaisille! Onnittelut! Sitten tämä tilanne muuttuu jännäksi. Dragonissa oli uutena pukukisassa Pro-sarja ja nimensä mukaisesti se sarja on täysin armoton. Tuomarit on todenneet, että ei ollut helppoa valita vain kolme ja heiltä tulee jotain erityisiä kunniamainintoja, joita mainitaan netissä. Mutta tämän meidän perinteikkään Sudden Death kaikki pelissä verta rullalle toiman mukaisesti me otetaan tähän lavalle nimenomaisesti top 3. Mutta pyydän ensin palkintojen jakajat, eli Suomen World Cosplay Summit 2010 joukkue Sami ja Riina Saltiola. Tervetuloa! Kävelytyyli aivan hahmoille uskollisena. Meillä on ollut hienoa olla tällaisia mukavia cosplay-kunniavieraita täällä mukana pörisemässä. Tuotakoon paikalle kolmannen sijan pokaali. Se on sellainen, jonka kehtaa kyllä pistää esille, johon on sitten kaiverrettu muistokirjoituksena, että missä, mitä tapahtuu ja missä on sitä tullut luurattua. Kolmas sija, perusteet, tarkka maalaustyö, huolellinen ja kaunis kokonaisuus. Numero 39, Pauliina Nihtilä. Hahmona Alicia, Valkyrie Profile 2, Silmeria. Onneksi olkoon. Tuotakoon paikalle toisen sijan pokaali. Ja se vain kasvaa koossa. Vaatii jo pikkusen reilummin sitä hyllytilaa tämän laittaminen esille. Se oli juotavaa siellä. Mä ajateltiin, että kun te kuitenkin jaatte, niin sitä tiedän mitä siitä tulisi. Ei opeta pahoille tavoille ennen sitä teidän MM-finaalia. Toinen sija perusteena. Vaikuttava kokonaisuus, propsit, kärsivällisyyttä vaativasta pitsityöstä. Numero 8, Hanna Kivelä. Ei taida olla paikalla, mutta koska me halutaan tämä ahjana perille, me ei postita tästä, me laitetaan se matkahuollolla. Eli jospa me laitettaisiin tämä, vietäisiin. Voisiko Sandi vaikka toimia meidän kuriirina tässä, niin laitetaan se jemmaan. Jees. Tuotakoon paikalle ensimmäisen sijan massiivinen pokaali. Tollasia ei ilmesty ihan joka kotiin. Dragon 5 cosplay-pukukilpailu Pro-sarja ensimmäinen sija. Perusteet. Luonteva esiintyjä. Yksityiskohdat kohdillaan. Rohkea asuvalinta. Troppi mahtava. Numero 31. Aino Peltokoski. Hahmona Tira, Soul Calibur 4. Ja tosiaan kun kisa on eri päivänä, niin on luonnollista, että nämä puvut eivät ole enää tähän toiseen päivään asti. Sen verran eeppisiä ne ovat, mutta kyllä me hieno pokaali halutaan luovuttaa. Erityisesti onneksi olkoon. Ja noin, siitä saa vielä Vincentiltä ja Juffilta halitkin kaupan päälle. Ja toki Kaitolta. Näin. Jospa ykkös ja kolmosia tulisivat tähän ruksin luo vielä pyörimään hiukan eteenpäin rohkeasti vaan tähän näin, niin näytätte vähän pokaalia vielä. Käännätte pikkusen ympäri, että se plakaati näkyy tuonne yleisöön päin.
Noin ikään. Ja haluaisin teille molemmille antaa vinkin. Me olemme varanneet teille pokaaliin kuljetuskassit pehmustetut, että saatte ne perille. Eli tulkaahan tuohon noin niin auki olevan sivuoven luo, tuossa noin niin tämän perään. Ja sen jälkeen niin saatte sitten nämä, niin homma sujuu varmasti paljon mukavammin. Eihän sitä. Säälihän se olisi matkalla hajota. Mutta onnittelut, kiitoksia Cosplay Puhu -kisan osallistujille!